Suomen Kennedy. En nyt itse halua esitellä itseäni, kauniita kasvojani. Saatte tyytyä miehekkääseen radioääneeni. Yle, lähetässä höyry ja tarva nyt sieltä ulos jo. Ennen vaaleja olisi ollut hyvä homma. Timo on saanut 1 000 000 ääntä. Mut sehän ei teille sovi. Okei. Minä tulen vielä. Tahdon sanoa tytön pepusta, lantioista, muutaman asian, mikä minua on ärsyttänyt jo pitemmän aikaa. Miksi aina media puhuu kuuluisten tyttöjen julkisten peppuista? Oi kun on hyvä peppu, on hyvä kaari, on pömppöä ja on sitä ja tätä. No ihan tavallisia tyttöjen peppuja siellä. Erika Wickman on yksi tämmönen tyttö, joka nyt on nostettu taivaisiin. Tuonne peppu siellä liitää lintujen lailla. Peppu siellä liitää lintujen lailla, joo, median mielestä. Minä olen asiantuntija tyttöjen lantion kaarissa. Minä tiedän, kenellä on hyvä peppu. Minä tiedän. Suomen Kennedy tietää. Ihan joka toisella normaalilla tytöllä, ketä täällä Vantaan Hakunilassa Suomen Kennedy näkee, on todella hyvä pömppö. Siinä Erika Wickmanin pieni peppu, joka on samanlainen kuin minulla. Minulla. Niin, Suomen Kennedyllä on samanlainen peppu. Miksi minun peppuni ei ole numero 1 mediassa? Kun olen vielä poliitikko ja paljastanut peppuni, joka oli liikaa Instagramille, Facebookille. Lähdin helvettiin siitä näistä 2 kaksinaismoraalisesta somealustasta. Okei, eli joka toisen tytön peppu on parempi peppu kuin Erika Wickmanilla. Tämä on minun mielipiteeni. Älkää nostako vain julkimoita esiin. Tulkaa Vantaan Hakunilaan kuvaamaan tyttöjen peppuja, niin näette, mikä on kunnon peppu. Suomen Kennedy.